Hei! Olen omametsäoppaasi Sanna ja tällä videolla näytän, kuinka tilaat taimikonhoidon omametsässä. Kirjautumisen jälkeen aloita valitsemalla ylävalikosta Metsäomaisuus. Ja siirry sen jälkeen Toimenpiteet välilehdelle. Tässä listauksessa näet kaikki metsissäsi tehtävät toimenpiteet, toteutusvuodet sekä tulo- ja menoarviot. Voit tutkia kuvioita tarkemmin avaamalla kuvion listauksesta auki. Tiesitkö, että metsänhoitoyhdistyksen jäsenenä voit myös merkitä jo tehtyjä toimenpiteitä toteutetuiksi? Seuraavaksi valitse kuviot, joihin haluat pyytää tarjouksen. Kun kuviot on valittu, klikkaa Siirrä asiointikoriin. Siirry sitten asiointisivulle klikkaamalla Asiointivälilehteä. Punainen merkki tarkoittaa, että siellä on odottavia toimenpiteitä. Tällä sivulla voit vielä tarkastella kuvioita. Sen jälkeen klikkaa Lähetä tarjouspyyntö. Voit myös kirjoittaa tarjouspyyntöösi saateviesti. Tämän jälkeen paina Lähetä. Voit tarkastella lähetettyjä tarjouspyyntöjäsi Tarjoukset ja sopimukset välilehdeltä. Täällä näet kaikkien tarjouspyyntöjesi ja sopimustesi tilanteen. Kun metsäasiantuntijasi lähettää sinulle tarjouksen, saat sitä ilmoituksen sähköpostiisi ja omametsään. Hyväksyttyäsi tarjouksen siirryt helposti allekirjoittamaan taimikonhoitosopimuksen sähköisesti. Allekirjoitettu sopimus tallentuu omametsään. Näin helppoa taimikonhoidon tilaaminen on omametsässä. Nähdään taas!